Ja tällä kertaa Artilla, eli tällaisella self-propelled gun. Ja hypätään taas pikkasen eteenpäin, kumpi snappi se oli, ei toi. Ja tosissaan, tää on tällainen ranskalainen, hemmetin TV pois päältä, niin ranskalainen kasitielin Artille, ihan oikeastaan samanlainen kuin se Lorraine 105-50, mutta tieliä korkeammalla. Ja näistä ranskalaisista mä tykkään siitä, että nämä liikkuu kovaa, yllättäen. Mä tykkään siitä sen takia, kun mä tykkään, että mun muutenkin tankit kulkee kovaa. Ja sitten tässä on aika laaja tuo ampumakaari, tai siis tämä välikkö, mistä ampuu. Tuossa nyt on mun kuvasta. Ensimmäisenä kokeillaan tuollaista NS-lakisottia, eli toivotaan, että tuossa kohdassa joku menee ja ammutaan sinne päin. Artilla kannattaa liikkua heti, kun on ampunut, koska se on kuin counter-arti on olemassa, eli jos ne näkee ton, kun tuosta näkyy aina, kun toinen ampuu, niin se, mistä se lähti. Ja jos sattuu olemaan, joku kattelee jos siihen suuntaan, niin kuin vihollisen näistä SPG-stä artista, eli tykistöstä, niin katsoo sinne päin, niin saattaa olla, että se näkit, missä se lähti ja ampuu siihen kohtaan, ja se voi olla kuolemaksi. Tässä ottelussa mä en itse harrasta sitä oikeastaan ollenkaan. Ja siinä olisi kaksi kohdetta. Odottaa, että täysin tähdännyt ja laukasta ja heti liikkeelle. Ha! Osuma ja kuoli. No joo, pientä tuuliakin vaatii välillä. Mutta tässä näkyy tosissaan se, että no ei enää nyt, kun mä otin taas tähän kuvakulmaan. Eli shiftillä tulee tämä kuvakulma ja mä yritän yleensä ampua pikkasen noiden vastaan taakke. Eli se, että se osuisi siihen vaunun kylkeen tai jonnekin muualle. Et mä en ihan niinku sen ihan keskikohtaa harvoin laitan suoraan ton tankin päälle. IS-3, ja tää paha puoli, että nykyisessä päätössä tää voi dingatakin, eli voi kimmottaa niin etupanssaista tai toimista. Sinne lähti, ja heti liikkeelle johonkin suuntaan. Ja yritän varoa puita, ettei karttaisi niitä, no niinpä tietysti, siinä meni ensimmäinen. Mutta tuossa tässä näkyy tämä tykki kääntyy vasemmalle oikealle, vasemmalle tohon asti ja oikealle tohon asti. Esimerkiksi venäläinen samantieli vehje, niin se kääntyy ehkä muutaman asteen, niin siis aivan järkyttävän vähän. Niin se on sellainen, mistä mä en tykkää siinä. Täältä yritän ottaa kohdetta. Tuolla näkyy kajatassa, että mihin asti toimikasen tykki kääntyy. Jos mä joudun käytössä sen ylitte, niin se tarkoittaa sitä, että mun tähtäys menee uusiksi. Niin kuin näkyy, tuossa on muutama kertaa toi ristikko meni aivan järkyttävän isoksi. Ja nyt niitä ei enää näe. Meillä on keskiosa hallussa, kuten näkyy täällä, mutta laidat tökki, kummatkin laidat. Ja tässä on sitten se ongelma, että mä pelaan tässä tyhmästi. Mun pitäisi ehdottomasti mennä tämän. No, okei. Tässä on tällainen pieni jontka, tai siis kohouma, niin sen tälle puolelle, koska mut saatte helpommin nähdä täältä nytte. Ja toi on pieni riski olla tällä puolella sitä kohomaa, niin tällä pohjoispuolella, koska jos täältä tulee joku läpi, niin se näkee mut ja tällaisella tykistöllä niin tosi vaikea päästä vetämään niin itsesuojelua. Ammunta ja heti liikkeelle. Mä tiedostin tämän tässä ottelussa, tässä on tää iso ongelma tämä alue täällä näin, että jos sieltä joku tulee. Mutta no, jonkun pitäisi potata ja ajattelin, että ollaan nyt täällä näin. Eli tämä ottelu ilman virheitä missään tapauksessa. Et siinä on yksi, että mun pitäisi just mennä tänne. Meidän artille nappasi niiden tykistön counter-artille, eli se näki, mistä se kuula lähti ja ampui sinne ja tappoi se. Mä yritän täällä tällä hetkellä taikeliin, ammuinkin sinne päin, taas blindshotti. Ja sitten liikkeelle taas vaihteeksi. Puita tulee kaadettua, ja mä edelleen sen jontkan väärällä puolella, eli jontka, kun siis kohoman väärällä puolella, jotenka pelaan huonosti siltä osin. Mutta sanotaan näin, että meidän artilleri oli tässä paljon parempi kuin niiden, ja se tulee ratkaisemaan tämän ottelun. Mun setupilla näkyy tämä, että kuinka kauan meikäläinen lataa, ja kuinka kauan kestää, että se laaki osuu. Eli toi on sun arvio siitä, että koska se laaki osuu niin tontti. Jacksoni. Se on sellainen, että jos siihen osuu, niin se sattuu. Ja se on tulossa läpi, eli se on sen takia tärkeä kohde saada pois. En tiedä osuinko, mutta jälkitilasta, jos katsoin, niin osuin ja tuosin sieltä aika monta moduleja ja muuta. Eli se on
mutta se ei kuollu siihen kylläkään. Nyt alkaa olla ongelma. Niitä on kummatkin puolet tulee. T29 täysin avoimella. Älkää olko noin avoimella. Se voi olla kuolemaksi. Odotetaan. Ja nyt se pysähtyi ja nyt mä laukasin. Ja osuma. Ja kuolema. Ja sen takia, minkä takia mä oon näin pohjoisessa tuossa metsässä, niin mä halusin ampua hitsetä hiilipomppi tonne alun perin. Kun vastaaja tulee tälle alueelle, niin yrittää ampua täältä suoraan tänne, koska jos ammut täältä, niin sä osut noihin taloihin. Eli ajatella kantaa tuossa siis suoria viivoja, vähän sen niin kuin, että täältä suoraan tänne, tästä suoraan niin tonne J-linjaa pitkin pystyy ampumaan. Se on sellainen tarkoitus tällä näin. Ja ajatellaan, osu ja kuoli, palo loppuu. Ajatellaan on loppujen lopuksi niin aika tylsä kattoa, joten toivottavasti nyt jaksoitte tähän asti. Mä en kovinkaan usein itsekään pelannut, että mulla on itsellä 3 näitä, ei kun 4. Ja, aha, Jacksoni tulee lähelle. Nyt on niinku sellainen, että onneksi ollaan ladattu, ja oho. Mutta tosiaan tämän linjan viimeinen on se, mitä mä haen. Eli sitten patsatteja, missä on tykkitorni, joka kääntyy, ja sitten siinä on vielä toi lipas. Eli se ampuu 4 kertaa sitten 6 sekunnin välein, ja sitten se lataa 70 sekuntia. Mutta tällainen ottelu tällä kertaa, ja ei mikään paras mahdollinen, mutta no, tein mä oman osani tuossa. Että olin pisteessä paras, ja tälleen se ei yleensä ajatella ole ihan niin helppoa. Mutta joo, ensi kertaa.